Tervehdys jälleen. Tuli just tosta kevyet lenkiltä ja on tässä palautuspiirtelyä valmistamassa. Tuli nätisti pannutettuukin tossa polulla, en tiedä näkyykö siihen kameraa, mut ja sit kämmenissä pienet skraidut. Mut tää kuuluu polkujuoksuun, et aina väliin tulee pannutettu. Ja mul aina tapahtuu ne pannut just tommosilla tosi helpoilla osuuksilla. Yleensä se on just jotain tasasta tai loivaa alamäkeä, missä ei oo, mikä ei oo mitään kovin teknistä, mut sit aina semmosilla mulla aina vähän herpantuu se keskittyminen ja sitten kengen kärki osuu johonkin juurakkoon ja sit lentää. Lensin niinku semmos supermiesasennossa sinne hiekkaa tai siihen soraan, mutta onneksi ei käynyt pahemmin kuin muutamat naarmut, mutta tästä voisi, mulla on tässä chia-siemeniä, jätetään sinne. Tässä on ehkä joku 3-4-5 ruokalusikallista ja jätetään vähän vodaa perään. Voisi vähän puhua palautumisesta, että miten mä palaudun noista pitkistä ultrakisoista ja vähän ehkä jotain vinkkiä siihen palautumiseen. Pitkät kisat vaatii pitkät palautumisajat, että mulla on ne silleen ehkä joku viikon ainakin mä otan todella iisisti, että joskus saattaa olla, että en juokse viikkoa ollenkaan, mutta se on yleensä pisin mitä on, ellei sit oo joku kauden viimeinen kisa, että sitten otan yleensä kaksi viikkoa ihan ilman juoksemattakin, mutta ainakin tosi kevyesti. Mut yleensä on semmonen viikko, viisi päivää viime viikkoon ilman juoksematta yleensä. Ja sitten tässä muuten ihan jäävuorisalaattia. Ja sitten aloitan ihan silleen pikkuhiljaa, vähän niinku samalla tavalla kuin keventelee ennen kisaa, niin tavallaan päinvastaisessa järjestyksessä sitten aloittaa siitä lenkkeilemään taas, että yleensä se on silleen, että no nyt itse asiassa ylläs pallaskisen jälkeen aloitin jo, mä pidin itse asiassa vaan 3 päivää totaalilepoa ja sitten aloitin semmosen puolen tunnin lenkkejä tein sitten sillä ekalla viikolla 3 taisin tehdä ja muuten kävin sitten sen 3 ekan päivän jälkeen, kun mä en tehnyt oikeastaan mitään muuta kuin käppäilin vaan vähän se. Aloitin sitten pyöräilemään ihan semmoista suunnilleen tunnin kevyttä lenkkiä. Ja sitten kävin vähän uimassa. Että semmoista tosi kevyttä, mut mä oon kyllä huomannut sen, että se on paljon parempi pysyä liikkeessä ja tehdä semmoista tosi kevyttä liikuntaa sen sijaan, että ihan niinku jämähtäisi paikalleen ja ei tekisi mitään, että se kannattaa kyllä pysyä niinku liikkeessä sen, mitä vaan pystyy ja kerkee, että tässä on muuten tämmöstä taatelimassaa, mitä mä oon aikaisemmankin videolla laittanut. Tää on tosi halpaa ja kätevää smoothie laittaa. Tää on tämmöstä irtoa tämmösinä paloina. Niin, eka viikko on silleen tosi kevyttä, että semmoista joko puolen tunnin kevyitä lenkkejä, juoksua tai hölkkäilyä ja sitten ehkä semmoista puoli tuntia tai tunti pyöräilyä tai vesijuoksua tai uintia tai jotain muuta vastaavaa. Ja tietysti venyttely kuuluu isona osana siihen palautumiseen ja tietysti ruokavalio. Varsinkin jos tuommoisten pitkien kisojen jälkeen, kun sielläkin mennään vaikka vuorokausi, että ei oikeastaan saatuu mitään niinku tavallaan ravintoaineita, että se on pelkkä. Mullakin se on pääasiassa jotain geelejä tai jotain niinku semmosia puhdistettua ruokaa, missä ei ole mitään oikeastaan ravintoa, että siinä on vaan sitä energiaa, niin se on mun mielestä ainakin tärkeä sitten kiinnittää kisojen jälkeen niinku erityistä huomioon siihen, että saa sitten reilusti ravintoaineita ja antioksidantteja, mineraaleja, vitamiineja siitä ruoasta. Ja tietysti ennen kisaa, että se varmasti auttaa sitten. Uskon, että auttaa siinä kisasuorituksessakin, kun on niin kuin terve kroppa ja
ei ole mitään puutoksia mistään ravintoaineista. Ja mitäs muuta palautumiseen kannalta? Niin, venyttely kuuluu mun isona osana siihen. Se on joka iltaista. Ja no tietysti niin, pysyy aktiivisena, ruokavalio. Kiinnittää siihen, että ainakin niinku riittävästi saa sitä energiaa. Mutta totta kai sitten kisojen jälkeen helposti mulla ainakin tota noin, niin tulee vähän muutama kilo siinä lisää, mutta ei kannata siitä huolestua, että se kuitenkin sitten kun alkaa taas treenaamaan, niin se helposti lähtee pois niin ylimääräiset kilot, mutta kannattaa niinku ihan syödä ihan kunnolla, että ei kannata niinku kisojen jälkeen pelätä sitä painon nousua, että sitten rajoittaa sitä syömistä jotenkin, että se varmasti palauttaa sitä tai nopeuttaa sitä palautumista. Ja sitten yksi asia, mikä vielä tulee mieleen, niin ihan niin kuin kannattaa tehdä niin kuin ihan muita juttuja, että unohtaa se juoksu vähäksi aikaa, että se niin kuin palauttaa sitä mieltä, ja se on niin kuin henkisesti semmoinen palauttava jakso myöskin, että niin, koettaa sitten tehdä niin kuin muita juttuja. Mä ymmärrän, että se on vaikeeta, mullekin se on tosi vaikeeta, juoksu on kuitenkin iso intohimo. Kisojen jälkeen niin koettaa tehdä semmoisia juttuja, mitä niin kuin ei välttämättä kerkeä sitten, jos vaikka treenaa tosi aktiivisesti johonkin kisaa varten, niin ettei välttämättä kerkeä, että kavereiden kanssa tapaa tai muita juttuja, että muita harrastuksia, mitä tykkäisi tehdä enemmän, mutta sitten juoksu vie niin paljon aikaa siltä. Ja niin sitten, niin se eka viikko on todella kevyttä, sitten tokalla viikolla mä yleensä aloitan vähän niin kuin lenkkeilemään ja vähän aktiivisemmin. Mutta tietysti sekin on vielä tosi semmoista kevyttä. Mut mä aloin nyt, tai blendaan tän nopeasti, niin pääsee vähän syömään. Mulla alkaa olla jo pikkusen nälkä tässä. Niin. Mut mä voisin näyttää vaikka tosta Stravasta vähän esimerkkinä vaikka ton ylläs pallaskesän jälkeen, että miten mä oon nyt ottanut taas kunnolla treenit ja että miltä se on niin kuin näyttänyt Stravassa, kun mulla on siellä kaikki mun treenit. Mä oon laitan ne sinne, niin sieltä näkee kaikki. Se on tavallaan mun harjoituspäiväkirja. Niin katso, voisin näyttää vähän sieltä, että miltä se on näyttänyt se mun palautumisjakso tässä. Ja katsotaan vähän mun palauttavaa harjoittelua tuossa ylläs pallaskesän jälkeen. Eli tää on siis Strava. Katsotaan mun, tässä on itse asiassa tämänpäiväinen hölkkäily. Mä vedin ensin juoksukouluun siinä tunnin verran siinä Pirkkolassa ja sitten meillä oli vegaanijuoksijoiden yhteislenkki. Käytiin tuolla Paloheinessä ja tuolla Pitkäkoskella vähän hölkkäilemässä ja sitten takaisin siihen Pirkkolaan. 32 kilsaa yhteensä. Ihan kevyttä. Mennään tänne mun treenilogiin. Ja hetkinen. Niin, tossa on nus ylläs palas hetta. Sen jälkeen otin siis, no lauantain mä tulin maaliin, oli tää. Eli, ja loppupäivähän oli sit ihan lepoa. Sunnuntai oli matkustuspäivä takaisin Helsinkiin, ihan täysi lepo. Maanantai ihan lepoa. Tiistain vedin puolen tunnin hörkkäily, 5 kilsaa. Keskiviikkona vedin kans puoli tuntia, tai 35 minuuttia, kevyttä hölkkää. Torstaina oli sama juttu. Perjantain kävi uimassa, tai tää oli itse asiassa vesijuoksua tunnin verran. Sitten lauantai oli ihan lepoa. Ja sitten sunnuntai oli hölkkäilyä. Tuommoista 15 kilsaa suunnilleen. Eli tuli kyllä niinku sen kisän jälkeen sen seuraavalla viikolla enemmän juoksua mitä normaalisti. Mutta ei sitten tullut muuta urheilua oikeastaan tehtyä hirveästi. Että kuitenkin yhteensä niin kuin 4 tuntia urheilua, joka on aika vähän, todella vähän siis. Ja kaikki on todella kevyttä. Että todella kevyt viikko heti sen jälkeen. Ja sitten toinen viikko, maanantaina, vedin ihan, tää oli kans vesijuoksua, vähän reilu tunti. Tiistaina, mikäs tää oli varmaan joku kaupassa käynti, fillerointi, ja sitten oli, niin mä itse asiassa juoksukouluun vedin taas, elikkä semmonen 1,5 tuntia.
Sitten keskiviikkona pyöräilyy vähän alle tunti ja sitten uintii vähän reilu tunti. Ja sitten oli torstaina pyöräily taas tunti vartti ja sitten kevyt hölkkä, polkuhölkkä, joku no 17 kilsaa ihan kevyttä. Sitten oli seuraavan päivänä tunti 20 minsaa fillarointiin ihan kevyttä ja sitten kevyt 20 kilsa hölkkä. Ja sitten sunnuntaina fillari tunti, sitten juoksuu 24 kilsaa. Elikkä vähän enemmän volyymiä, mutta kaikki todella kevyttä. Mutta tässä näkyy myös just se, että niinku aktiivista niinku pysyy liikkeessä. Niinku se pitää mielenkin virkeämpänä ja sitten varmasti on huomannut sen, että palautuu paljon nopeammin. Ja niin, mutta kuitenkin pitänyt ne sykkeet todella maltillisena ja ei mitään niinku hötkyilyä, että todella kevyttä. Vähän se fiiliksen mukaan menee, että ei mulla tässä niinku ollut mitään, me en ole halujakaan vielä. Et kuitenkin aika väsynyttä on ollut sen kisan jälkeen, oli tää niinku toinenkin viikko. Mutta kuitenkin semmoista kevyttä aerobista urheilua. Mutta sitten kolmas viikko on jo sitten vähän kovempaa, joka on sitten tää viikko. Nyt ollaan täällä sunnuntaissa. Maanantai oli vielä ihan kevyt, tunti vartti. Tiistai oli eka kovempi reeni. Ja siinä mä vedin, mitähän se oli, joku 10 kilsa vähän kovempi vauhtikestävyys. Vauhti ei mikään kovin kova vielä ollut, mutta eiköhän se tässä muutama treeni, kun saa alle, niin tuu takas sieltä taas vauhti. Sitten keskiviikko, semmonen 22 kilsaa polkuhölkkäilyä. Torstai fillerointia pari tuntia. Perjantain kävi juokseen Nuuksiossa. Semmoinen 4,5 tuntia melkein meni. No 4 tuntia vartti meni. Ja kävin sen Nuuksio klassikin reitin hölkkäilemässä. Lauantaina 2 tuntia fillerointia. Eli eilen ja sitten tänään oli tää 3,5 tuntia melkein meni tossa yhteensä hölkkäillessä. Mut semmoista. Tältä on näyttänyt mun treeni tässä ylläspallaskisan jälkeen. Tosiaan niin ei normaalisti näin nopeasti kisan jälkeen rupea hölkkäämään, mutta tässä nyt teki mieli alkaa ja ei ollut mitään niinku semmoista tavallaan vammaa, mikä olisi estänyt sen. Mutta kuitenkin kannattaa muistaa se, että pitää sen rasitustason todella maltillisena vielä. Ainakin se seuraava viikko kisan jälkeen. Ja mitä pidempi kisa, niin sen pidempi palautumisjakso siinä kannattaa olla. Ja mulla tosiaan, niin ainakin se, tai melkein se 2 viikkoa kisan jälkeen, niin sitten vasta eka niin kuin kovemmat treenit vasta. Eiku 2,5 viikkoa ainakin. Ennen kuin sitten ekat kovemmat treenit. Pari juttua haluan vielä lisätä tuohon, jotka unohtui tuossa mainita. Eli ne on kaikki kuitenkin yksilöllisiä juttuja. Eikä kannata niinku kopioida kenenkään muun palautumisaikatauluja varsinkaan, vaan niinku kuunnella niitä oman kropan merkkejä. Ja kuunnella sitä myöskin, että odottaa sitä, että se mieli on taas virkeänä ja haluaa takas sinne, haluaa niinku innoissaan takas sinne lenkkipolulle, eikä niinku väkisin niin kuin lähteä sinne, koska joku muu sanoo, että 2 viikon jälkeen pitäisi alkaa taas juoksemaan. Vaan jos siltä tuntuu, niin ottaa ihan reilusti sitä aikaa jonkun ison kovan kisan jälkeen. Ja mä oon ainakin sitä mieltä, että kannattaa niin kuin, mieluummin levätä vähän enemmän kuin liian vähän. Että varsinkin niin kuin, mä luulen, että suurin osa juoksijoista haluaa kuitenkin juosta vielä tosi vanhanakin. Ja niin kuin, tää on niinku pitkäjänteistä hommaa, eli ei kannata niinku väkisin rynnätä sinne polulle, vaan vaikka vähän jostain kolottaa, vaan niinku ihan kunnolla hoitaa sen kropa ensin kondikseen,
ennen kuin alkaa taas treenaa johonkin seuraavaa kisaa varten. Eli kunnolla lepoa vaan jonkun kovan kisan jälkeen. Ei kannata, tai vähän niin kuin voi se kondis lopahtaakin siinä, tai hävitä kondis, mutta kyllä se nopeasti tulee takaisin, että ei kannata pelätä sitä liikaa. Et lepäähän kunnolla, hoitaa sen kropan taas kondikseen ja mielen taas virkeäksi, että niin kuin motivaatio on taas lähteä treenaamaan uutta kisaa varten, uutta tavoitetta varten. Mut kiva kun katsoit ja laita sun mielipiteesi tuohon kommentteihin, jos tulee jotain mieleen. Ja ei muuta kuin nähdään taas seuraavalla videolla.